Oikein hyvää päivää kaikille katsojille. Tässä on nyt Traders Clubin kakkosvideo lähdössä käyntiin ja tosi paljon kiitoksia kaikista palautteista, mitä me ollaan saatu. Me ollaan saatu tosi paljon palautetta tähän sarjaan liittyen ja on tosi kiva lähteä rakentamaan tätä sarjaa sen perusteella eteenpäin. Mutta uusille katsojille tiedoksi, niin mitä me täällä Jukan kanssa tehdään, niin me keskustellaan markkinoista ja opetetaan sua sijoittamiseen ja treidaamiseen liittyvissä asioissa. Me saatiin paljon kysymyksiä siitä, että minkä takia se treidaaminen kannattaa aloittaa, niin sulla on ilmeisesti tähän jotain heittää takaisin. Joo, ehdottomasti. Eli tosiaan viimeksi puhuttiin siitä, että treidaaminen ei ole pelkästään sitä lyhyen aikavälin päiväkauppaa, vaan se voi olla myös tämmöistä pidempää swing-treidaamista, missä positiot pidetään useamman viikon ajan, positiotreidaamista, missä pidetään jopa kuukausia vuosia sitten. Treidaaminenhan ei siis sovellu kaikille, ja lähtökohtaisestihan indeksisijoittaminen on se, mitä kaikille suositellaan, koska just sen vaivattomuuden takia ja se, että sä saat silloin sen keskituoton, ja silloin se ei ainakaan kovin metsään voi mennä. Mutta sitten jos sä rupeat treidaamaan tai ylipäätään käymään kauppaa aktiivisemmin, niin sulla on mahdollista saada ylituottoja. Joo, kyllä. Eli mä itse mielletän niin, että tää sun sijoitussalkun rakentamiseen tuleva kassavirta, niin se tulee joko sieltä sun palkkatyöstä tai sitten tämmöisestä päivätreidaamisesta. Eli koko sitä sun salkkua ei kannata käyttää treidaamiseen, vaan mä jakasin sen kahteen eri osaan. Eli on tää aktiivisempi puoli ja sitten on tää passiivinen salkku, missä voi olla sitten vaikka tämmöisiä indeksipohjaisia sijoitustuotteita. Eli käytännössä salkku kannattaa oman riskisietokyvyn mukaan sitten jaotella siihen aktiivisempaan puoleen ja passiivisempaan puoleen. Joo, kyllä. Ja nyt meillä on tässä karkea vertailu siitä, että mitä se ylituotto mahdollisesti voi olla. Eli tässä on kaveri, joka sijoittaa noin 20% tuotolla ja kaveri, joka sijoittaa noin 10% tuotolla. Molemmat laittaa 5 tonnia alkupääomaa, sitten sen jälkeen 5 hunttia sinne säilöön ja sitten se annetaan raksuttaa seuraavat 20 vuotta. Nämä erot näissä kahdessa salkussa, ne on aika päätä huimaavat. Että lähtökohtaisesti jos ajatellaan niin, että tämä toinen saa tuplat tuottoa, niin se lopputulos tämän korkoa korolle-efektin takia, niin se on jotain aivan muuta kuin se tuplat. Eli tässä on noin nelinkertainen määrä tullut rahaa tälle kaverille, joka saa sitten sen 20% tuoton verrattuna siihen passiivisempaan, joka on saanut tässä esimerkissä 10% vuodessa. Kyllä, eli sillä tuottoprosentilla on tosi iso merkitys. Niin kuin nähdään, että tässä ollaan säästetty itse asiassa vain 125 000 euroa sinne salkkuun, joka on sitten korkoa korolle-efektin ansiosta muuttunut lähes 1,5 miljoonaksi ja toisessa vaihtoehdossa 10% tuotolla vaan 400 000. Viime viikolla meillä oli tämä sama slaidi näytillä ja tosiaan keskusteltiin siitä, että pörssikurssithan liikkuu usein markkinan ja yleisen hälinän mukana. Ja viimeksi puhuttiin siitä, että kuinka korkomarkkinoilla tuotto-odotus kasvoi osakemarkkinoita suuremmaksi, minkä vuoksi sitten syksyllä tultiin alas se, mitä tultiin. Nyt sulla on ilmeisesti pari muutakin tämmöistä tekijää ikään kuin kertoa, että minkä takia pörssikurssit liikkuu ylipäätään lyhyellä aikavälillä. Joo, eli tosiaan sen markkinatoimijoiden riskinottohalukkuuden lisäksi näitä liikkeitä ohjaa tai voimistaa mahdollisesti esimerkiksi sijoittajasentimentti. Eli puhutaan tämmöisestä sijoittajien joukkokäyttäytymisestä. Et esimerkiksi uutiset vaikuttaa tähän sijoittajasentimenttiin. Eli yleensä pohjalla kaikki on peloissaan, tulee paljon huonoja uutisia, huipulla taas kaikki on ahneita, eli fear and greed. Et jos katsotaan vaikka esimerkkinä tästä noita joulukuun pohjia, mitkä nähtiin, niin tämmöinen piensijoittajien sentimenttiä kuvaava kysely oli todella matalissa lukemissa, eli vain 30% piensijoittajista usko nousuun seuraavan 6 kuukauden aikana täällä joulukuun pohjissa. Mutta sitten kun markkina lähtee nousuun, niin nähdään, että myös sijoittajasentimentti paranee, mikä taas voimistaa liikettä siihen vastakkaiseenkin suuntaan. Mutta jos katsotaan tätä kaaviota vielä, niin tästä nähdään, että tämmöiset niinku extreme-lukemat, niin oikeastaan on tosiaan tämmöisiä kontraindikaattoreita. Eli silloin kun kaikki odottaa, että nousu jatkuu, niin yleensä ollaan aika lähellä huippua, ja kun ihmiset on pelokkaita, niin ollaan sitten lähellä pohjia. Ja mun mielestä vielä yksi asia, joka on tärkeä ymmärtääkseen näiden markkinoiden liikkeitä, on tämä trendin tunnistaminen. Eli yleensä tämä markkinatrendi ja momentum jatkuu paljon pidempään kuin mitä oletetaan. Et nytkin tämä vaikka kevään nousu on varmasti yllättänyt kaikki tällä momentumin vahvuudella. Eli tässä on tämmöinen esimerkki graafista. Nähdään selkeä nousutrendi, sen jälkeen yleensä mennään tämmöiseen sideways-markkinaan, rangeen ja sen jälkeen nähdään taas laskumarkkina. Ja ihan hyvänä nyrkkisääntönähän on hyvä muistaa se, että
yleensä nousut kestää pidempään ja sitten tosiaan näihin negatiivisiin uutisiin, niin niihin vaan reagoidaan jostain syystä paljon rankemmin kuin sitten näihin hyviin uutisiin. Eli tässä nähdään, että nousut kestää pitkään ja sitten alas tullaan paljon nopeammin. Joo. Viime jakson jälkeen kyseltiin paljon myös sitä, että miten niitä huippuja tunnistetaan, kun viime jaksossa käytiin niitä pohjien tunnistamista läpi. Niin tällä chartilla muun muassa löytyy nyt täältä huipulta samanlaiset kynttilät toisinpäin käännettynä, mutta näitä huippuja on yleensä paljon vaikeampi tunnistaa. Eli ne kynttilät, joissa on se pitkä häntä siellä alla, merkkaa yleensä niitä pohjia, mutta huippuja ei välttämättä niinkään. Niistä alkaa mahdollisesti pieni korjausliike alas, mutta ne ei aina ole niitä korkeimpia huippuja sitten kuitenkaan. Me saatiin myös palautetta tai oikeastaan kritiikkiä paljolta tämmöiseltä tekniseen analyysiin kriittisesti suhtautuvalta henkilöltä. Ja mehän ei tässä oikeastaan sanota, että se olisi ainut tapa sijoittaa tämä tekninen analyysi, vaan että sä voit myös hyödyntää muitakin työkaluja. Joo, eli tekninen analyysi ja fundamenttianalyysi ei missään nimessä ole toisiaan poissulkevia vaihtoehtoja. Että ne itse asiassa tukee toisiaan, mutta jos mietitään vaikka tämmöisiä isoja firmoja, niin sun on hirveän vaikea saada informaatioetua suhteessa muihin markkinatoimijoiden nähden. Eli teknisestä analyysistä on siinä vaiheessa sulle ehkä enemmän apua, ja mä uskon, että se on niin kuin hyvä työkalu riskien hallintaan, ja sillä pyritään tunnistamaan tämmöisiä todennäköisyyksiä parantavia, riskimääriteltyjä myynti- ja ostopaikkoja. Mä itsekin olin hieman skeptinen tämän teknisen analyysin suhteen vielä noin vuosi sitten, mutta tosiaan sitten tehtiin se kurssi teknisestä analyysistä, ja nyt tässä on sun kanssa tullut painittua näiden asioiden äärellä. Ja mä itse asiassa sain just viime viikolla tämmöisen ikään kuin aha-elämyksen siitä, että tämähän periaatteessa tämä tekninen analyysi ei ole pelkästään ikään kuin kuvioiden katsomista, vaan se on ikään kuin kuvioiden lukemista siinä mielessä, että siellä kuvion takanahan on aina jotain dataa taustalla. Tekninen analyysihän ei siis tuo sulle 100% tuloksia, vaan se lähinnä parantaa sun todennäköisyyksiä onnistua. Eli tosiaan tulevilla jaksoilla tullaan vielä kertomaan tarkemmin, että kuinka näitä erilaisia teknisen analyysin työkaluja voidaan hyödyntää. Tosiaan se aikaväli, millä sun kannattaa katsoa näitä eri kurssigraafeja, riippuu täysin siitä, että mikä sun sijoitushorisontti on. Eli nämä pidemmät positiotreidaajat, jotka pitää kuukausia tai vuosia näitä positioitaan, niin heidän on hyvä katsoa tämmöisiä päiväkohtaisia kynttilöitä tai viikkokohtaisia kynttilöitä ja etsiä sieltä niitä treidausvaihtoehtoja. Ja sitten tätä vähän lyhyempää kauppaa tekevät swing-treidaajat voi katsoa päiväkynttilöitä sekä 1 tunnin kynttilöitä. Ja sitten taas lyhyintä kauppaa tekevät päiväkauppiaat niin voi hyödyntää näitä kaikkia tietääkseen sen pidempiaikaisen trendin, mutta tehdä sitten ne treidikohtaiset sijoituspäätökset siellä jopa minuutin pituisilla kynttilöillä tai 10 minuutin kynttilöillä. Eli käytännössä nämä kaikki sijoittajatyypit pystyy hyötymään näistä pidemmän aikavälin kynttilöistä, mutta sitten totta kai luonnollisesti tämä lyhyemmän aikavälin kaupankävijä niin hyödyntää sitten näitä lyhyemmän aikavälin äkäisempiä kynttilöitä. Joo, eli sen voisi vielä tähdentää, että pidempi aikaväli on aina dominoivampi. Eli jos saadaan vaikka siellä viikkokohtaisissa kynttilöissä tämmöisiä ostopainetta kuvaavia kynttilöitä, niin ne on aina paljon vahvempia kuin tämmöiset minuuttikynttilät, koska markkina heiluu niin paljon edestakaisin, että se minuuttikynttilän ostopaine voi purkautua jo seuraavien 10 minuutin aikana. Viime videon saatiin paljon kommentteja ja kysymyksiä oikeastaan siitä, että millaisia palveluita me tarjotaan tähän niin kuin treidaamiseen. No, meillä on täällä 2 vaihtoehtoa. Eli meillä on tämmöinen Infront Web Trader, joka on tämmöinen vähän kevyempi malli. Ja sitten on myös Infront Active Trader, joka on tämmöinen vähän äreämpi paketti. Ja näissä molemmissa on 2 viikon ilmainen kokeilujakso. Tässä kevyemmässä Infront Web Traderissa sä voit käydä aktivoimassa sen itse kohdasta salkku, sopimukset ja palvelut. Ja tähän vähän jytkympään versioon sä tarvit testitunnukset, joka onnistuu kohdasta. Palvelut Active Trader. Tarjoamme palvelut jopa veloituksetta, kun teet aktiivisesti kauppaa. Tällöin ole yhteydessä Nordnetin Active Trader yhteyshenkilöön. Linkit löydät videon alta. Viime viikolla meillä ei ollut sulle viikon keissiä, mutta nyt meillä on. Mikä se on? Eli S&P 500 koitaan löytää sieltä ostopaikka. Eli tosiaan kun viime viikolla piirrettiin sitä vähän pidemmän aikavälin nousevaa trendilinjaa, joka kuvastaa koko 10 vuoden kestänyttä nousua, niin nyt kun koitaan etsiä ostopaikkaa tälle viikolle tai seuraavalle viikolle mahdollisesti. Eli mä oon piirtänyt tähän charteille nyt nousevan trendilinjan, joka lähtee tuolta tammikuun pohjista, kulkee tässä useamman kuukauden pohjan läpi ja tekninen analyysi perusteella voisi olettaa, että seuraavakin osuma tähän trendilinjaan niin aiheuttaa reaktion sitten ylöspäin. Mitäs sitten, jos toi trendilinja rikotaan? Joo, eli
luultavasti siinä vaiheessa ne liikkeet on sitten vähän nopeampia alaspäin, niin kuin tuossa aikaisemmin käsiteltiin. Mutta tämä trendilinja, joka on jo monen kuukauden ajan ollut tämmöinen toimiva trendilinja, niin antaa todennäköisyydet sille, että seuraavakin reaktio on siitä vielä ylöspäin. Tuo äskeinenkin timeframe oli vielä niin pitkä, että mä en usko, että sinne vielä tämän viikon aikana tiputaan, joten mä zoomasin nyt vielä sisäänpäin. Ja nyt ollaan tuntigraafilla, eli tässä on pari viimeisen viikon liike S&P 500 osalta. Ja nyt mä odotan, että jos me lasketaan tänne trendilinjalle, niin mä en uskaltaisi ostaa näin pienellä timeframeilla suoraan tuosta trendilinjaan osumasta, vaan mä haluaisin, että niin markkina kertoo, että siitä löytyy ostopainetta, eli se muodostaa semmoisen kynttilän, mikä me viime viikolla kuvattiin, joka kertoo siitä ostajien ja myyjien välistä balanssista ja näyttää, että ostajat on kontrollissa siinä kynttilässä. Että tässä niin kuin nähdään muutenkin tämän nousevan trendilinjan osalta, että kun ollaan käyty osumassa siihen, niin täällä ne on piirtynyt tämmöisiä tosi pitkiä häntiä, eli siellä on selkeästi ollut ostopainetta tämän nousevan trendilinjan luona. Eli tässä oli tämmöinen yleinen markkina-analyysi, ja tosiaan nyt kun ollaan oltu tässä pidemmän aikavälin nousevassa trendissä, niin sen takia yritetään löytää nimenomaan niitä ostopaikkoja, että myyntipaikkojen hyödyntäminen ja löytäminen on ollut tässä koko alkuvuoden aikana niin vaikeaa, että me turhaan etsitään myyntipaikkoja, että mennään trendin mukana ja etsitään enemmän niitä ostopaikkoja tästä nousumarkkinasta. Ja totta kai, jos te haluatte, että me tehdään samantyyppistä analyysiä ihan yksittäistä osakkeista tai hyödykkeistä tai mistä ikinä, niin pistäkää kommenttia siihen alle, niin voidaan katsoa sitten tulevissa jaksoissa niitä. Ja sitten vielä viimeiseksi tämä Jukan oma salkku, eli siitäkin on tullut kysymyksiä, että mitä sulla on salkussa ja miten sun salkku ylipäätään kehittynyt nyt tässä viime aikoina? Joo, eli tosiaan niin kuin jo viime jaksossa kerrottiin, niin Titanian taisto alkaa hyvin pian. Siinä avataan täysin mun salkku, sitä voi seurata sitten reaaliaikaista, mutta katsotaan pikkasen sinne peruutuspeiliinkin, kun tämä tuntui kiinnostavan. Eli tosiaan tuossa joulukuussa ostelin useampaa eri osaketta, muun muassa G:tä, Applea, Stockmannia, Alibabaa. Ja ihan ok kehityksen sai niistäkin napattua parissa kuukaudessa kiinni. Myin ne kyllä heti tuossa helmikuussa viimeistään, että tämä loppunousu on jäänyt niistäkin kyllä saamatta. Eli sekään et osu aina oikeeseen. Joo, eikä se ole tarkoituskaan. Eli otetaan sieltä trendistä sopiva pala aina välistä. Ei yritetäkään osua sinne jokaiseen pohjaan, jokaiseen huippuun, koska se on täysin mahdotonta. Moni varmaan kiinnostaa myös se, että minkä takia sä ostit näitä kyseisiä yhtiöitä. Joo, eli oikeastaan kaikki näistä yrityksistä oli ihan valtavan ylimyydyssä tilassa ja niissä oli ihan selkeitä ostopaikkoja. Mä tuun myöhemmissä jaksossa kertomaan tarkemmin niistä indikaatioista ja indikaattoreista, jotka mulle kertoo näistä ylimyydyistä tilanteista, mutta palataan niihin tosiaan myöhemmin. Siinä olikin kaikki tällä erää. Mitä meillä on tulossa seuraavissa jaksoissa? Eli tutustutaan siihen, että miten tämmöinen aktiivisempi kaupankäynti oikeasti aloitetaan ja kuinka meidän tarjoamia työkaluja voi hyödyntää siinä. Sitten loppuun totta kai vanhat tutut. Jätä se peukku, jos opit tai tykkäsit tästä videosta. Muista kommentoida, koska kaikille, ei, miksi mä aina sanon kaikille, vaan sulla on mahdollisuus voittaa tämmönen lätsä. Eli kommentoi sinne videon alle jotain, niin pistetään taas yksi lätsä tulee jollekin onnekkaalle kommentoijalle. Muista tilata kanava myös. Ensi viikko. Ensi viikko, moro.